Niin, morjens taas kaikille, se olis MK täällä ja jatketaan The Legend of Zelda Ocarina of Time läpipeluuta jälleen kerran eteenpäin. Ennen kuin tehdään mitään muuta, niin tosiaan joku huomautti kommenteissa, että täällä olikin vielä yksi Gold Skulltula, joka me voidaan nyt napata mukaamme, kun me ollaan eka saatu tapettua noita varikset, keiden nimiä mä ikinä muista ulkoa siis. Ainakaan muistaakseni. Anyways, ihan sama minkä nimi siinä on. Täällä takana tosiaan yöaikaan kiiveskelee seinillä yksi Gold Skulltula, joka me voidaan nyt ottaa mukaamme, kun meillä on tää bumerangia. Tosiaan nyt kun meillä on bumerangia seuraavaksi juonellisesti, niin tulisi aika iso harppaus vastaan. Voitais kai muotoilla se asia niin. Se tarkoittaa sitä, että in your face, typerä lintu. Tuon välikohtauksen takia et voinut aiheuttaa damagia minulle. Minä niin rakastan näitä pieniä asioita näissä peleissä. Niin siis, sanoisin arviolta, että ainakin 2 jaksoa tulee nyt sisältämään paljon sidequesteja. Ei suinkaan pelkästään tylsiä tällaisia, että mennään johonkin seinän lähelle kämppimään ja heitetään bumerangia, vaan me tullaan itasessa menemään muun muassa Gerudo Valleyhin. Miten mä osaan aina yllättää noin? Mä tiedän, että sieltä tulee aina muutama, mutta sit mä varautunut vaan siihen yhteen. Kumminkin, niin. Mä tulen nyt aika lailla hyppimään ympäri Hyrulea, siis ihan kirjaimellisesti, tekemään muutamia tosi nopeita hommia ja sitten joitakin vähän aikaansa vievempiä asioita. Että, no, onneksi voi aina leikata kaikenlaista kamaa pois, mutta tulee kyllä totta aika paljon aikaa varmaan vietettyä nyt erilaisten hommien parissa. Ja mä en tiedä, tulta tekemään ihan kaikkia mahdollisia sidequesteja, mitä tässä vaiheessa voi tehdä ennen kuin jatkaa pelissä juonellisesti eteenpäin. Mutta ainakin ne, mitkä on mun mielestä tärkeimmät ja tämän jakson jälkeen vaikkapa tai no ihan yleisesti, niin voitte häntä kommentoidakin siitä, jos haluatte, että mä teen jonkun tietyn sidequestin, että mä sanon tässä vaiheessa jo sen, että on semmonen eräs kalasteluminipeli. Missä, no kalastetaan Lake Hyliassa. Mä en oo varma, tulenko mä sitä nyt yrittämään, siis se on tosi aikaansa vievä homma, mutta siitä saa kuitenkin heartpiecen sitten, kun saa sen oikean vonkaleen sieltä, että sitä pitää vähän miettiä, mutta kuten aina, niin kommentoikaa, jos teillä on omia ideoita ja näkemyksiä ja semmoista. Nyt kun mulla ei oo Rumble Packia, tai pelaan Nintendo 3DS:llä ja oo sitä lisäosaa siihen tai jotain. Kuitenkin, tähän muistatte, kun mä puhuin siitä Stone of Agony -esineestä vissiin. Se alkaisi tässä kohtaa piippaamaan, sillä tässä on tämmönen, ainakin jossain kohtaa tässä piti olla tällainen väärä seinäpäin. Miten mä en nyt muista näitä ulkoota? Se on HJKU. Niin just. Juuri näin. Niin pitää luottaa siis jälleen kerran siihen muistiin, että muistaisin joitakin tällaisia dungeon kohtia. Tai noin, noin dungeoneiksikaan voi sanoa, mutta nämä salaisuudet, mitkä maan alla piileksivät. Pitää aika lailla luottaa muistiin tai sitten tällainen salakavalasti internettiin, mutta enää mä mitään kato internetistä. Tietenkään. Täällä on yksi Gold Skulltula, joka siinä rakeilee, kun tapettiin hänen isoveljensä, joka oli paljon kestävämpi kuin tämä kaveri. Ja mä olisin oikeastaan voinut tulla hakemaan tän, kun oltais menty Kariko Villagea päin, koska se on tässä ihan vieressä. Ja nyt kun muistinkin, niin mun täytyy tässä kohtaa siirtyä Lake Hyliaa päin. En siis kalastamaan ainakaan vielä, vaan tekemään vähän muita hommia ja siitä sitten siirtyä ainakin tämän läpipeluun osalta uuteen alueeseen, Gerudo Valleyhin. Että Lake Hyliahan on tossa Longhorn Ranchin takana periaatteessa. Joten mä aion leikata tästä kohtaa ja nähdään siellä Lake Hyliassa. No niin, nyt me ollaan tässä Lake Hylian kohdassa ja kuten varmasti kuulettekin, niin minua seuraavat piihätit. Ja ainakin, eikö hetkinen, ne on näitä, eikö näähän on just näitä
pienempiä pihättä ja yksi meni tappamaan itsensä, niin sietääkin ja toinen antoi meille pommit. Mitään harmia siitä ei siis tullut, koska saimme enemmän helttiä takaisin kuin menetimme. Ha, senkin luusen. Pystytkö mä lyömään niitä tästä takaa? Aitaus on meidän tiellämme, mutta... No just kun mä menin sanomaan! Kuitenkin ei tapeta nyt näitä sen enempää. Vaikka hauskaa onkin, että pystymme helposti tappamaan heidät aitauksen takaa ja ne ei pysty edes koskemaan meihin. Ellei ne tuu tänne sisälle, mut niin! Nyt mun pitää taas muistella, että missä kohtaa se mahtoi olla se joku pommitettava. No siinä kuolet ainakin siinä samassa, et ihan mukava homma. Se on just tätä, kun tarttis jotain esinettä tosi kipeesti. No siellä se nyt ei ainakaan ole, mä muistan nimittäin, että se on jossain tässä. Läntetään pommeja niin perkeleesti ympäriinsä. No niin siinä se tuli. Ja sinä saat vaikka sen yhden pommin, jos haluat. Se olikin ihan näin pois tuosta reunasta. Onneksi pommeja oli tarpeeksi. Vai onks tää nyt se oikein? Joo, tässä on ainakin Dekuscrabi. Onks meillä muuten Dekushieldia? Nyt kun muistelen, niin eihän meillä sitä ollut. Mutta... tepsikö tohonkin se fair slingshotti? Voi hitto, tätä mä en osannut odottaa. Koska meidän pitäisi kyllä saada sinut tyrmättyä jotenkin. No joo, sehän toimi, onneksi. Vähän ehdi jo pelätä jostain syystä pahemman kerran, ettei toi toimis, vaikka miksi ei toimis. Alright, sinä voitit. Ja nyt mä en jaksa tehdä sitä nenätukossa ääntä, koska me saadaan yksi heart piece 10 rupeesta. Ehkä yksi suoraviivaisimmista tavoista saada tällainen heart piece. Ja kuinkas helppoa se onkaan, kun vaan tietää tällaisen salaisen kohdan. Me tarvitaan oikeastaan rupiita aika paljon nyt, kun ollaan vielä tämän jakson loppupuolella menossa tekemään yhtä ärsyttävää minigameä. Mä en sano sitä edes minigameiksi, vaikka se ehkä luokitellaan sellaiseksi, mutta rupiita voi kerätä helposti kaikkialta, tai ei siinä mitään. Uskon kyllä, että meillä jo näillä, rupeilla oikeastaan pärjättäisiin ihan hyvin. Kumminkin, nyt kun... Hetkinen! I am an idiot! Me emme vielä mene Gerudo Valleyta päin. Sillä on vielä yksi Gold Skulltula. Ainahan niitä Gold Skulltuleja löytyy. Tietysti. Niitä löytyy joka ikisestä nurkasta. Joka ikisessä paikassa. Että niitä on niin helppo unohtaa, ihan seriously. Ja meidän pitäisi oikeastaan kääntää päivä yöksikin, sehän onnistuu helposti Sansongilla, mutta kun me ollaan täällä Lake Hyliassa, niin sinänsä huvittaisi mennä kokeilemaan kalastusminipeliä. Mutta enpä nyt taida ainakaan vielä, voi nimittäin yhtään huvita tehdä sitä. Joo, hirveä paniikkimusiikki. Jesus, onpas paniikki, kun meidän perässä ei edes oo ketään täällä enää. Ja juuri sopivasti lagia väliin, niin piti keskeyttää. Ei sillä, että me tehtiin mitään järkevää edes. Eihän mä tässä välissä kerätä vähän noita rupiita just ja pommeja sun muuta. Sekä tärkeintä saada päivä yöksi. Ei tarvinnut edes Sansongia soittaa. Mikä oli ihan jees homma. Vaikka sillä nyt ei mitään suurta väliä olekaan, mutta nyt ainakin saamme sinut mukaan. Ja meillä pitäisi nyt olla jotain päälle 30 näitä Gold School tulee, tai 32 tai 33, mitä ei tässä tsekkaa se. Ja samalla mä voisin tsekata myös Magic Bean tilanteen. Vaikka meillä ei kyllä nyt ole vettä, että sen takia mä menin tyhjentämään tän Empty Bottlein. Kuitenkin se ei sinänsä edes haittaa. Meillä on 5 noita Magic Beansä. Ja 32. Pitää siis tosiaan tämän jakson aikana myös käydä tuossa Kakariko Villagein Gold Skulltula talossa, sillä saamme varsin hyvän upgradein nyt, kun meillä on päälle 30 Gold Skulltulaa kirättynä. Ja mä en tiedä, huomasiko joku
En muista mihin kohtaan toi laki nyt pätkästä videon, mutta tässä on tällainen Magic Bean kohta, millä päästäisiin tuonne ylös. Meillä ei kuitenkaan ole sitä vettä, mä tiedän kyllä, täällä ympärillä on vaikka kuinka paljon vettä, koska olemme sentään Lake Hyliassa. Mutta koska Nintendo-logiikka, niin enhän minä voi ottaa vettä tästä mukaan tähän pulloon, koska siis mä heilutan tätä vedessä, eihän vettä siihen millään voi tulla tietysti, että mitä oikein luulitte? Se olisi niin paljon elämää helpottavampi asia, jos mä olisin toista saanut suoraan vettä mukaan. Mä tuun kuitenkin palaamaan tänne takaisin, sillä kuten tuossa kaukaisessa horisontissa näette, tuo talo tuossa, se on juurikin se kalastusmesta, mihin tulemme myöhemmin varmaan menemään sitten. Et mulla on ainakin enemmän syytä mennä sinne, kun mä tuun tänne kumminkin takaisin, kun pitäisi laittaa se Magic Beani tuohon. Mä en muista, miltä ton katon päältä löytyy, saattaa olla jopa Heart Beast tai ainakin Gold School tulla, mutta se jää sitten myöhemmäksi, saatiin ainakin yksi Gold School tulla tästä. Ja nyt sitten matka jatkuu kohti sitä kuuluisaa Gerudo Valleyta, missä emme vielä ole olleet tämän läpipeluun aikana, mutta uskon kyllä, että hyvin suuri osa tietää, mikä Gerudo on, tai Gerudo Valley itsessään. Mahtavan musiikkinsa takia muun muassa, ainakin monien Zelda-fanien mielestä, onhan se minunkin mielestäni varsin kiva soundtrack, mikä siellä soi päivisin, mutta emme sen takia mene sinne, että saamme kuunnella sitä ja katella niitä naispiraatteja, mitkä siellä partioivat vaan. Siellä on, olisikohan ollut jopa 3 Gold School-tulaa, mitä me nyt voidaan ottaa, ainakin 2. Ja sitten 2 Heart Piecea, että siellä on kyllä aika paljon staffia, mitä tällä hetkellä voimme ottaa mukaamme. Kumpa nuo pietit eivät raiskaisi minua! Hitaita. You're too slow. Ja sinne jonnekin ne katosi kuin tuhkana ilmaan. Ennen kuin menemme itse Gerudo Valleyhin, niin mennään tällaiseen kohtaan. Tää on sentään paljon paremmin merkitty, että ei tarvii etsiä niin pitkään. Tai ei tarvitse oikeastaan ollenkaan etsiä. Sillä tähän vaan pommia, sen pitäisi tepsi koko alueeseen sillä, että juuri tuohon keskelle. Ja täältä sitten sai, muistaakseni, Gold School tullaan. Tai, hetkinen. Joo, siellä takanahan se on. Tossa on myös lehmä, kuten huomaatte. Jälleen kerran sitä miettii, että mitä helvettiä lehmä tekee tollessa paikassa. Ylipäätänsä tässä koko pelisarjassa lehmät on oudoissa paikoissa. Kuten ehkä olette huomannut yhdessä kohtaa tämän läpipelun aikana ainakin. Tässä on yksi iso school tulla pelkästään, ei gold school tulla, ja tässä on tommonen Shika Stone, vai miksi niitä nyt nimettiinkään. Jotakin tohon tyylihän se oli. Tähän ei pommi tepsi, mitä vitsiä teemme sitten. Sellaista vitsiä, että käytämme Dinsfirea saadaksemme hämähäkin verkon palaamaan. Näin fiinisti ja laitetaan se heti pois seinäpäimestä, että mä en turhaan kuluta. Olin siis sanomassa, että en turhaan sitä Magic Baria kuluttaisi, jos mä vaihtaisin Dinsfirein pois seinäpäimeltä, etten vahingossakaan misklikkaisi sitä, mutta sitten se lagipiikki tuli jälleen. Mä en ole aina ohimennen maininnut mun videoissa. Hetkinen, siinä ne ötökät on. Mä tarvitsen ötököitä kipeästi tulevaan koitokseen. Tuleviin koitoksiin siis oikeastaan, koska näitähän tarvii aina välillä. Mutta siis mä oon niin aina ohimennen maininnut tästä lagista, mikä silloin tällöin tulee ja johtuu ihan tosta kovalevystä, sanoisin. Ja voitais oikeastaan taas vaan laittaa pommit tähän, että mä en vapauta ötököitä vahingossa. Mä oon vainovarhana itsestäni ja seinäpäimistä. Mutta aina kun kuulette tommosen rätinä-äänen, niin mä leikkaan aina sen jälkeen, tai pätkäsen pois siitä. Et ei nyt siitä oikeastaan se enempää, mutta aina kun se tulee, niin se on semmonen embrace yourself, the laggy peak is coming. Ei silleen, että se olisi pelkästään huono juttu, koska silloin mä pääsen ainakin tallentamaan väliin. Ja sillä lailla, että sun silmät näyttää joltain ruuveilta. Ei voi edes sanoa luonnolliseksi. Damn, you look creepy. Ainakin jollain tavalla.
Ihan kun joku olisi vaan kauhonnut ton silmät ulos ja laittanut semmoset isot ruuvit siihen kiinni. Voi näitä lehmiä näissä peleissä. Näissä Zelda-peleissä. On ne kyllä niin... niin... kirotun oloisia otuksia, koska, kuten jo sanoin, niin niitä on vähän missäkin paikoissa. Voi jopa sanoa, että niitä on tosi kyseenalaisissa paikoissa myös. Muistan, että sen häkin, missä se yksi lehmä oli Heartbeastin kanssa joku pari jaksoa sitten, tai oliko se jopa viime jaksossa, en mä muista, mutta jonkin aikaa sitten. Ja sitten vielä nuo silmät. Kamalaa. Nintendo, mitä sinä yrität jälleen kerran opettaa meille? Vaiko vain trollata meitä? Joo, ei kai semmoista parane miettiä. Semmoisia turhuuksia oikeastaan, koska ei se nyt oikeasti varmaan mitään tarkoita, vai? Mut siis oikeasti mä en oo enää edes noteerannut kunnolla tota, että no lehmän silmät näyttää noin ruuveilta. Kun mä oon aiemmin huomannut, että ne on tommoset, tai joskus mä oon sanonut niitä Brockin silmiksi. Pokemonista, mutta eihän ne oikein sitäkään oo. Okei, siis nyt mä... Jes, eli tota muistioita tuli nyt tässä tsekkailtua, koska mä en muistanut missä yksi tietty Gold Skulltula oli, vaikka se olikin aika naurettavan lähellä sitä paikkaa, mihin mä oon seuraavaksi menossa. Mutta muisti on tämmönen jännä, kuten nyt varmaan tiedättekin. Muisti on jännä asia. Nyt me tarvitsemme sinua, Kanasen Mattia, sillä... sinun avulla meidän tulee lentää varsin pitkälle. Ensiksi tähän suuntaan ja sitten tänne päin. Me joudutaan kiertämään aika paljon loppujen lopuksi, mutta ei se haittaa. Ja nyt tosiaan tää Gerudon välin tunnarihan pärähti soimaan. Jos mä kuvailin sitä lyhyesti, niin mä sanoisin, että tää on tämmönen seikkailun halua herättävä soundtrack. Minusta ainakin se kuvailee sitä melkein täydellisesti, mutta... me päästään ykkösellä kyllä tänne. Ei sille, että olisi niin vaikeeta, vaikka tää näyttää siltä, tämmönen voimakas vesiputous on tässä. Ja tälleen loogisesti sen virtaus pitäisi aika helposti ajaa meidät alas, mutta kyllä Kanasen Matti kestää. Hänen ybervoimakkailla lihaksillaan. Ja nyt me muutetaan sut sydämen palaksi. Rip in pieces, Kanasen Matti. No hän vaan meni oikeasti. Hän meni vain oikeasti tonne alas uimaan. Niin urheilullinen ja majesteettinen, heroistinen kun hän on. Onks heroistinen edes suomalainen sana? Silleen sankarillinen. Anyways, jättää nyt hänet sinne uimaan yksikseen ja keskitytään olennaisiin asioihin. Mut siis, niistä lehmän silmistä, kyllä niistä pitää taas jotain. No en mä aio oikeastaan puhua niistä enempää, mutta tuli vaan mieleen, kun jälleen kerran tässä on lehmä. Täällä alhaalla, siis really? Why? Mitä lehmä tekee tässäkin? Voitko sinä selittää sen meille? Miksi tulit alas tänne saakka? Mitä? Olit juuri kysymässä minulta sitä samaa. No, nyt kun olet alhaalla täällä, niin... ota siitä kaikki irti. Nimenomaan. Eli hän ei niinku itekään oikein... tiedä, mitä hän duunaa täällä. Ja... joo, minä tiedän kyllä, että siinä on semmonen... small soft of soil ja... nyt kun meillä on niitä ötököitä, niin laiteta... älä! Mä haluan tehdä kuperkeikan! Älä lue tota turhaa... mä yritän vaan tehdä kuperkeikkaa. Ja joudun lukemaan turhaa dialogia, kun painan A-näppää. Et oikein mun pitää tehdä tästä se. Harvinaisia ongelmia jälleen kerran. Ai siinä olikin vaan rupi. No niin. Sitten... without a doubt. Epäilemättä ne. Tässä kohtaa oli se Gold Skulltula. Ja tota, jännä juttu oikeastaan. Siinä yhdessä 3DS-versiossa Ocarina of Timeissa, niin sä et pysty nappaamaan näitä takaisin. Mikä on aika vituttavaa itse asiassa, koska näiden kerääminen osaa olla tosi ärsyttävää. Kohdista nyt pois heistä, please. Että se on tän... Nintendo 6 Nepan version yhtiä parempia asioita, nyt kun ajatellaan, koska vaikka sä kuinka heiluttelisit sitä purkkia, niin sä et vaan pysty keräämään uudestaan noita, tai yhtä niistä ötököistä takaisin, niin sä joudut uudestaan menemään johonkin tiettyyn paikkaan, ja sitten tota,
tosi paljon aikaa kuluttamaan turhaa toisin sanoen. Mutta nyt me emme tee täällä alhaalla enää mitään. Tää vissiin nyt vei meidät ihan Lake Hyliaan asti. Kuten sanoin, niin paljon kiertelyä, mutta ei se nyt sinänsä menoa haittaa. Niin. Niistä lehmän silmistä en ollut sen enempää sanomassa kuin, että jälleen kerran mä annan tommosen ihan pikkusen asian vaivata omaa mieltäni. Mutta on kiva sinänsä yliajatella sellaisia pieniä asioita peleissä, kuten nyt tiedätte. Muun muassa pelien salaisuuksia sarjasta, en mä nyt sanois, että se nyt kohdistuisi ainakaan aina pelkästään yliajattelemiseen, mutta semmosia kivoja, eikö siis semmosia pieniä asioita on kiva noteerata välillä ja pikkusen pähkäillä niistä, mutta mitä tulee yliajatteluun ylipäätänsä, niin sinänsä ei mikään hyvä juttu, ja mä kyllä tosiaan yliajattelen pikkusen liikaa välillä. Sitä on kyllä pyrkinyt vähentämään paljon, mutta on sinänsä jännää, kuinka ihmiset sanoo, että älä ajattele liikoja, mutta sehän tulee luonnostaan, ja se ei ole oikeastaan mikään semmonen asia, minkä sä pystyt sormia napsauttamalla lopettamaan. Että kun teoriassa ajattelee, niin sitä vaan voi olla miettimättä turhaa ekstraa, mutta käytännössään se ei niin mene. Tässä on näitä, kuten toi Himsvlogsi Nesretkukin sanoo, niin ihmismielen oikkuja, ainakin omalla kohdalla. Aika paljon se persoonasta tietysti riippuu, mutta onko joku teistä tällainen NS-yliajattelija? Kun sitä termiä tarkalleen miettii, niin mitä tarkalleen oikeastaan on yliajattelu? Miettii vähän enemmän asioita kuin muut. Siinähän on sekä hyvä että huono puolensa. Että jos tarkkaan halutaan määritellä sitä, niin onko se sit vaan noin vai meinataanko sillä aina sitä, että miettii niitä huonoja asioita, että sä ajattelet liikaa, mutta kun ajattelee semmosia pieniä hyviä asioita liikaa, niin sitten se ei olekaan mikään asia, mikä pitää todeta semmoseksi kuin, että nyt sä ajattelet liikaa. Onnea, jos joku saa jotain selvää. Mutta nyt me lennetään jälleen kerran Kanasen Matilla, hän on valmis hyppäämään vuoden pisimmän hypyn, oikeastaan liidon, kumpa nyt päästäis tonne, onneksi ykkösellä. Noniin, lähden menee. Näin minä kiitän minun auttajiani. Varsin hieno homma, eikös vain? Piece of heart, kyllä. Eli ollaan nyt saatu mukaamme 2 gold skultulaa ja 2 piece of heartia. Enempää meidän ei täällä vielä tarvitse tehdä. Toi näytti ilkeältä. Melkein siltä kuin, että me oltais syöksytty pää edellä kiviseinämää päin. Ihan niin kuin Zoras Linkillä Mikaulla tuossa Majora's Maskissa. Mutta niin. Nyt pitäis sitten oikeastaan pikkuhiljaa painua sinne Kakariko Villageen päin. Nähdään Kakariko Villagein sisäänkäynnin kohdalla. No niin, sepäs oli jälleen kerran pitkä matka Linkille. Mutta meidän sankariamme ei ikinä väsytä, vaikka kuinka paljon kuperkeikkoja tehtäisi. Vaikka kuinka monen kilometrin ajan, mutta jes, ollaan jälleen Kakariko Villageissa ja tämä on viimeinen kohde tässä jaksossa, mistähän näitä sidequesteja. Ja kun kerran ollaan täällä, niin käydään alkuun ihmeessä täällä Gold Skultula Housessa. Koska kuten mainitsin, nyt kun meillä on yli 30 näitä kultaisia skultuloja, niin kannattaa ehdottomasti tulla hankkimaan palkintonsa tältä hepulta, tästä talosta, koska jos joku palkinto näistä on hyvä, niin se on tämä. Saamme nimittäin Giant's Walletin, eli me pystytään kantamaan nyt 500 rupiita yhteensä. Ei ainoastaan tuplamäärä kuin aikaisemmin, vaan vielä satanen siihen päälle. Et vaikka skultuloja on vituttavaa ehkä kerätä joidenkin mielestä, ja etenkin jos ne kaikki haluaa kerätä, niin voi olla varsin rasittavaa, mutta tälleen normaalin läpipelaamisen kannalta, niin mä suosittelisin, että ainakin hankkii nuo yli 30, että saa Giant's Walletin, koska se on vaan niin pirun käytännöllistä
kun ajatellaan asiaa monelta eri kannalta. Ja kyllä me juuri olemmekin menossa tänne Kakariko Villagein hautausmaalle. Me tosin... Miksi en saa tehdä Cooper-keikkoja rauhassa? Pitää sinun herra Dampesta mainita. Minä kyllä tiedän hänet varsin hyvin ja hänen kanssaan me tullaan asioimaan oikeastaan. Tässä ihan piakkoin, mutta... Onkin just jälleen kerran sitten näin epäsopivasti meille päivä. Tällä emme tee mitään enää päivällä, joten pitää kääntää jälleen kerran päivä yöksi soittamalla aurinko painuu vittuun laulua, eli toisin sanoen Samsungia. Mä olen vaan niin hyvä laulamaan Ocarinan nuottien mukaan. Eikös se olekin kaunista, kun minä yritän laulaa epätoivoisesti. Ensiksi otamme tämän vesselin tuolta seinästä irti. Luulitko, että sait oikeasti ryömiä siellä pitkään? Kunhan mä vaan eka osun suhun, niin tulet kuolemaan. Kivuliaan kuoleman helvetissä. Kun tapan sinut ensin hitaasti. Tässä elämässä ja sitten afterlifeissa. Niin, kuolet vielä enemmän pahemmin. Miten afterlifeissa voi kuolla vielä enemmän? Kidutkoon helvetin kiirastulessa jälkeenpäin. Sanotaan vaan jotain semmoista. Jotain semmoista settiä. Tota niin, missäs meidän dumpemme on? Hänen pitäisi olla nyt jossain täällä. Hetkinen. Oli itse asiassa tietty ajanjakso, minkä välillä hän käveli täällä ympäriinsä erittäin hitaasti. Okei, eli siis tosiaan toi minipeli, NS-minipeli siis, koska se ei tavallaan edes ole minipeli, se on tuskaa. Ja se sijoittuu kello 6 ja 9 väliin illalla. Mä muistelin, että se olisi ollut se 8 ja 9, mutta se itse asiassa lukee siinä Dampen mökin ovella, että millaisen minipeli pidetään. Joten ihan turhaa mä oon rämpäillyt tuolla Hyrule Fieldissä ja yrittänyt saada sen tietyn ajankohdan, koska se ei kuitenkaan ollut mikään oikea ajankohta, että lopulta sitten katoin netistä ton homman tästä minipelistä, ja on se kyllä jännä juttu, että nyt sitten kerrankin, kun muistiinsa luottaa, niin näin paljon tuskaa joutuu kokemaan, mutta ei kai siinä. Useimmissa tapauksissa mun muisti on tuottanut vain hyvää tän läpipelun kohdalla, mutta näin siis, aloitetaan vaan tää helvetin rasittava minipeli, joka siis juuri menee niinkin yksinkertaisella kaavalla kuin, että tää Dampe kävelee tällaisen kierroksen tässä ympäri, ja hän voi kaivaa eri kohdissa. Hän voi oikeastaan kaivaa missä vaan, että jos me tässä kohdassa sanotaan, tai puhutaan hänelle, niin hän sanoo ton, että do you want me to dig here? Hän kaivaa, mutta ainakin käsittääkseni, niin jos mä pyytäisin vaikka kaivaa häntä tästä random kohdasta, niin ei tästä tulisi mitään. Mutta kannattaa siis ainakin odottaa, että hän tulee näiden niin kun, kaivamiskohtien kohdalle. Mä en ole ihan varma tästä asiasta, mutta häntä voi siis periaatteessa pyytää kaivaa mistä tahansa. Hän velottaa joka ikisestä kerrasta 10 rupiita, joka on täysin kiskurihinta, sillä palkinnot ovat varsin surkeat. Paitsi se yksi heartpiece. Se on juurikin se, mitä mä tässä nyt etsiskelen Johan kaivoja siitä. Mä kokeilen niitä asiassa ihan randomilla vaan, että tulisikohan tästä mitään. Tästä random-kohdasta, kun hän kaivaisi, niin kyllä se voi olla. Joo, ei sitten. Ihan tarkkoja aina sääntöjä mä en tiedä tälle, mutta periaatteessa siis tää nyt on tämmöstä tosi hidasta paskaa. Ne palkinnot siis ovat ei mitään 1 rupia ja 5 rupiita. Ne tulee suuremmalla todennäköisyydellä. Eli sä saat vähemmän takaisin, saat paljon vähemmän takaisin kuin mitä sä oot maksanut siitä, että hän kaivaa näistä kohdista. Ja sitten vähän suuremmalla harvinaisuudella, tai vähän harvinaisemmin, niin voi tulla 20 rupiita ja paljon harvinaisemmin sitten se heartpiece. Se on täysin randomia, että missä kohtaa se on.
Ja on jotain huhuja, että jommassa kummassa näistä se on vähän suuremmalla todennäköisyydellä, mitä mä oon kuullut. Mutta periaatteessa siis se on täysin randomia ja mä en aio näyttää tätä koko hommaa teille, koska tää on hyvin tuskaista. Hän kiertää tämän rundan ympäri, siis oikeastaan ihan loputtomasti 6 ja 9 välillä. Ja sit sun pitää vaan pyytää häntä kaivaa näissä tietyissä kohdissa. Ja kun hän liikkuu suurin piirtein etanan nopeudella, niin se tekee tästä vaan paljon tuskaisampaa. Että varmaan jotenkin ymmärrätte tämän minipelin kuviot. Ja siis tosiaan sekin itsessään, että odottaa auringonlaskuun asti on aika ärsyttävää, että sä et voi suoraan Samsungilla mennä tähän. Niin. Tämmöstä odottelua on hyvin pitkälti tämä minipeli ja tähän pääseminenkin, että se, joka tämän minipelin keksi, sietäisi saada turpaansa. Ja nyt Nintendo varmaan laittaa copyrightia mulle, kun mä sanoin tämän, mut seriously. Toivon mukaan tää nyt löytyisi aika nopeasti. Mä käyn vielä näyttämässä nää loput. No siis hän voi kaivaa mistä tahansa, mutta nää loput kaivamiskohdat niin sanotusti. Eli periaatteessa hän kiertää tällaisen rundin ympäri, mitä pitkin mä nyt menen tässä. Toivon mukaan hän ei ole kovin pitkälle ehtinyt, no millä tuolla mihin ehtiskään tuollaisella nopeudella. Siinä ajassa, missä me kiertää tää koko mesta. Niin, semmonen rundi ja jotenkin vaan väsyttää jo valmiiksi niin hitosti. Toivon mukaan nyt vaan kävis vähän parempi tuuri sitten. Nää kun mä oon saanut ton heartpiece. No niin, ei helvetti. Mä menin 3 kierrosta tän ympäri. Mutta ainakin se riitti. God damn it, onneksi toi on hoidettu. Mä vihaan Do you want me to dig here? No, I don't want to see your face again. Vittu, huhhuh. Siis mä en tiedä kuinka pitkään. Hetkinen. Joo, tietokone ei lagaakaan. En tiedä kuinka pitkään tommonen kävelykierros kestää, mutta ainakin 3 kierrosta piti odottaa, että toi etana kävelee ympäriinsä ja kaivaa niitä kohti. Joo, mutta toivon mukaan olette tykännyt nyt tästä SideQuest-jaksosta. Mä koitan mahdollisimman nopeasti saada seuraavan ulos, vaikka mun elämäntilanne nyt on vähän tämmönen, ei paras tällä hetkellä, vähän kiireistä ja paljon muutakin, mutta ensi jaksossa mennään tonne Kokiri Forestiin päin ja hoidetaan siellä vähän hommia, sen jälkeen sitten aletaan suuntaa katseita tulevaisuuteen. Mutta eipä meitsin kannalta muuta, se oli se muura, jees.